Perinteinen joululaatikko valmistuukin tänään vähän twistillä ja erittäin modernisti. Mä valmistan teille vegaanisen juureslaatikon. Mä oon leikannut mandoliinileikkurilla porkkanoita, punajuuria ja perunoita todella ohuiksi siivoiksi. Juustohöylä käy myös hyvin, jos ei silloin mandoliinia löydy. Mä ladon näitä tänne pohjalle omiin riveihinsä, niin silloin tää punajuuri ei värjää muita kavereita. Suolaa, pippuria, tuoretta rosmariinia, timjamia ja basilikaa väleihin ja sit ladotaan vaan loppuun asti ruoka. Seuraavaksi pari purkkia kauraruokaa, 175 astetta ja noin tunti ja sit jatketaan. Mä teen seuraavaksi tämmöisestä kaurapalasta meille vielä murun päälle. Mä pikkasen marinoin tätä, mä laitan tänne oliiviöljyä, tuoretta rosmariinia. Tää on aika hauska proteiinin korvike perinteiselle lihalle ja todella runsas proteiini. Vuoka alkaakin olemaan uunissa valmiina ja niin on myös mun kaurapalan muru, niin tää lähtee seuraavaksi tonne uunivuuan päälle rouhitun mantelin kanssa puoli tuntia ja tää on tässä. Tässä saattaa tulla seuraava hitti sunkin joulupöydässä. Moikka!